Ravintola Vanha Klubi sijaitsee aivan Tahkon keskustassa ja on viihtyisä tapaamispaikka kaikille Tahkon kävijöille. Rennon tyylikkäässä ravintolassa tarjoamme golfsesonkina maistuvan kotiruokalounaan. Lounaaseen kuuluu keitto, hyvää kotiruokaa, runsas salaattipöytä ja jälkiruokana kahvi. Alakarttelistalta löydät herkkuja jokaiseen makuun. Ravintolaa ympäröivät viihtyisät katetut terassit, joilta avautuvat vehreät näkymät golfkentälle ja Tahkon matkailualueelle. Lokakuusta huhtikuuhun ravintolamme on parattavissa yksityistilaisuuksiin, jolloin Vanha Klubi on mainio paikka perhejuhliin, yritystapahtumiin ja kokouspaikaksi. Tartu hetkeen, tule vieraaksemme!